20 vuotta sitten Ruotsissa 3 ihmistä murhannut Juha Valjakkala eli Nikita Fukantin vapautui vankilasta viime maanantaina. A-studio haastatteli hänen nykyistä vaimoaan, joka tapasi Suomen tunnetuimman vangin muutama vuosi sitten. Tässä on hänen kuvauksensa siitä, millainen mies tuomionsa kärsinyt Fukantin on. Sanotaan, että tämä mies pelottaa yhä Ruotsissa. Juha Valjakkala, nykyisin Nikita Fukantiin, syyllistyi kolmoismurhaan Pohjois-Ruotsissa. Nyt hän on rangaistuksensa kärsinyt, vapaa mies. Mulle on hyvin tärkeää, että mulla on turvallinen ihmissuhde, semmoinen, missä mä voin olla oma itseni ja kokea turvallista ja luottamuksellisuutta ja kaikkea tällaista läheisyyteen liittyvää, että hänen kanssaan mä voin olla ihan se, mikä mä olen. Ja sitä mä en ole voinut olla monenkaan ihmisen kanssa. Mitä sä toivot teidän elämältä? No, mä toivon kauheasti lemmiskelyä, lempeä, rakkautta ja paljon, että me tehdään yhdessä ja ollaan yhdessä. Itse asiassa mä haluan elämältäni sitä, että kun mä menin naimisiin, niin se on niinku se ykkösasia ja oikeastaan kaikki muut asiat on sivuasioita. Et avioliitto on tärkein, kaikki muu on sitten vain jotain sellaista sivuasiaa. Et mikään muu ei niinku merkitse mitään, ja se on tällä hetkellä se tosiaan niinku ihan täysin on valluttanut mun mielen. Et mä oon tosi onnellinen siitä, että mä saan mun miehen takaisin. Että mä saan mun elämän takaisin itse asiassa. Fukantiin yritettiin maanantaina kuljettaa salaisesti ulos vankilan sivuportista. Vartija ajoi hänet aamun pimeydessä läheisen kaupan pihalle. Siellä vastassa olivat vaimo ja rikoslehti Alibi. Muilla ei ollut asiaa haastattelemaan tai kuvaamaan. Fukantiin tuomittiin 80-luvun lopulla raskaista rikoksista. Hän murhasi Oomselessa ruotsalaisperheen isän, äidin ja pojan. Ennen veritekoja Fukantiin oli varastanut perheeltä polkupyörän, jota isä ja poika tavoittelivat takaisin. Taka-ajo päättyi hautausmaalle. Siellä Fukantiin ampui isän ja pojan. Tämän jälkeen hän puukotti äidin, joka oli lähtenyt etsimään perhettään. Uhrit olivat Fukantiinelle tuntemattomia. Hänelle lankesi elinkautinen tuomio 3 murhasta. Sä varmaan tiesit Nikitan taustoista silloin, kun te tapasitte. Joo. Niin mitä ajattelit siitä? No, mä nyt ajattelin sitä, että kun siitä on ollut aina kauhea haloo, mutta niin asiastahan on jo kauan aikaa. Ja että niin pitkällä istumisella, niin kyllä hän on sen tekonsa sovittanut. Että kyllä mä oon sitä mieltä, että ei sitä voi niinku ihmistä loputtomiin siitä niinku syyttää ja syyllistää. Että kyllähän niinku kaikki teot pitäisi voida antaa anteeksi ja unohtaa. Mä pystyn erottamaan ihmiset ja teot toisistaan. Että esimerkiksi niin mä en lähtisi tuomitsemaan rikollisia, en minkäänlaisia, edes niinku raiskaajiakaan suoraviivaisesti, koska kaikki tällaiset niinku teot, kuinka pahoja ne ovatkin, niin ei ne ole niinku yhtäläisyys siihen ihmiseen, että ihminen ei ole hänen tekonsa pelkästään, vaan että siinä on kuitenkin siis ihmisen persoona on kuitenkin eri asia. Että joka ikinen ihminen, esimerkiksi normaali ihminen, pystyy jossain tilanteessa niin saattaa tehdä jopa hyvinkin rankan teon. Että mä en koe millään tavalla häntä mitenkään vaarallisena, että en todellakaan. Enhän mä muuten hänen kanssaan olisi yhdessä, hyvänen aika sellaisen ihmisen kanssa olisi yhdessä, joka on vaarallinen. No voisi joku ajatella, että siinä haetaan jännitystä, niin ootko hakenut jännitystä? Ei. Mä oon saanut sitä jännitystä ihan tarpeeksi sellaisilta miehiltä, jotka ovat niin sanottuja kunnon kansalaisia. Niin mä olen törmännyt erittäin rankkaan väkivaltaa muun muassa. Ja nämä miehet eivät ole koskaan joutuneet siitä syytteeseen, vaikka olen tällaisen kohteeksi joutunut. Että kyllä kunnon kansalaisissa niin löytyy yllättävän paljon sellaisia, joita mä voisin todella pelätä ja olen saanut pelätä. Nikita Fukantiin istui teoistaan vankilassa yli 20 vuotta.
Kukaan muu elinkautisvanki ei ole Suomessa istunut yhtä pitkään. Useilla pakoyrityksillä on ollut oma osuutensa pitkään vankila-aikaan. Fukantin on yrittänyt paeta 4. Lisäksi kerran hän pakeni panttivanki mukanaan, kerran jätti palaamatta vankilomaltaan ja vielä vuonna 2006 lähti omin luvin Haminan työsiirtolasta. Silloin hänet löydettiin Helsingin Maunulasta. Fukantin pääsi viime vuonna valvottuun koevapauteen. Koevapautensa aikana hän meni naimisiin. Pian häiden jälkeen tuore aviopari jo huristeli Pohjois-Suomessa pakoon viranomaisia. Pakomatka vei Fukantinen takaisin vankilaan. Uuden vaimonsa Fukantine löysi muutama vuosi sitten kirjastosta. Mä menin moikkaamaan ja sitten että kyllä mä sitten sanoin, että mä oon sut kyllä nähnyt, että tiedän että kuka hän on ja silleen, että ihan, mitä muuta siinä olisi voinut sanoa, että en mä osaa keksiä mitään kauhean älykästä siihen. Mä sanoin vaan suoraan, että moi, miten menee, että tiedän kyllä kuka olet. Oliko se jollain tavalla rakkautta ensisilmäyksellä? No, oli siinä vaiheessa. Mä sanoin, että kun hän hymyili ja siniset silmät katsoi muhun, niin kyllä mä tunsin vaan jotenkin, että se hänen olemuksensa ja sitten se tapa, millä hän niin kuin vastasi mulle, se oli niin ystävällinen ja niin leppeä, että kyllä mulla rupesi heti tuntua sydämessä semmoista pientä vipinää. Korkein oikeus päätti joulukuussa, että Fukantin on sovittanut rikoksensa ja hänet pitää päästää ehdonalaiseen vapauteen. Vapautus tuntui olevan Ruotsissa suurempi uutinen kuin Suomessa. Etenkin Fukantinen paita herätti tyrmistystä Ruotsissa. Fukantinen pitää tavata säännöllisesti ehdonalaisvalvojaansa 3 vuoden ajan. Velvollisuuksien rikkomisesta voi seurata varoitus, poliisin noutokeikka tai jopa uusi vankilareissu. Jos mä vertaan edellisiin miessuhteisiin, mitä on, niin mä sanon, että tää on kaikkein tervein mies ja paras luontoisin ja kerta kaikkiaan ihanin, mitä mä oon tavannut. Mä en itse asiassa ole naimisissa kolmoismurhaajan kanssa, vaan mä oon ihmisen kanssa naimisissa. Mä sanon, että meillä on kaikki mahdollisuudet onnistuu. Että totta kai jokainen suhde vaatii työntekoa sitten, mutta mä uskon, että meillä on kaikki nappulat niin hyvin paikallaan, että mä sanon, että tästä tulee hyvä. Että meillä on kaikki mahdollisuudet olla ihan elinkautisesti yhdessä.